Nautinto jatkuu. Upouusi piirroselokuva. Aivan erityisestä koiranpennusta. Onko niitä lisää? Lähde Kikeron mukaan. Sä oot kaikista paras salama. Aivan uusi sankari. Pysy mukana niissä. Jännittävässä seikkailussa. Kaikista paras sankarikoira. 101 dalmaatialaista 2. Pikku Kikero Lontoossa. Nyt Disney DVD:nä ja VHS:nä. Onneksi jokainen lapsi on erilainen. Libero. Kaikille lapsille. Nautinto jatkuu.